Oppitunti 1, lentokentän odotus. Hei, odotatko sinäkin lentoa? Näyttää siltä, että lentokentällä on aina vilkasta toimintaa. Kyllä, olen. Oletko lähdössä lomalle vai onko tämä työmatka? Lähden lyhyelle lomalle latautumaan, entä sinä? Matkustan työn takia, mutta toivon pääseväni tutustumaan nähtävyyksiin siellä ollessani. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. On mukavaa yhdistää bisnestä iloon aina kun mahdollista. Täsmälleen. Yritän aina tutustua uusiin paikkoihin, vaikka minulla olisi tiukka aikataulu. Kyllä, ja se on loistava tapa saada kaikki irti matkoistasi. Ehdottomasti. Rakastan paikallisten nähtävyyksien löytämistä ja kulttuurista nauttimista. Pidetään peukkuja sujuville matkoille ja hienolle kokemukselle. Oppitunti 2, matka-apu. Hyvää huomenta. Autan sinua mielelläni. Minne aiot matkustaa? Kiitos. Haluan varata matkan Italiaan, ja minulla on muutama kysymys parhaista vaihtoehdoista. Se kuulostaa upealta. Italialla on niin paljon tarjottavaa rikkaasta historiastaan herkullisiin ruokiin. Täysin. Olen aina haaveillut historiallisista kohteista ja aidosta italialaisesta ruuasta nauttimisesta. Keskustellaan matkasuunnitelmastasi ja katsotaan, kuinka voimme saada kaiken irti matkastasi. Se olisi hienoa. Haluan varmistaa, että pääsen kaikkiin pakollisiin kohteisiin ollessani siellä. Kyllä, ja voin auttaa sinua löytämään parhaat majoitukset ja aktiviteetit, jotka vastaavat kiinnostuksen kohteitasi. Arvostan sitä. On hienoa, että joku asiantunteva opastaa minua suunnitteluprosessin läpi. Autan sinua mielelläni luomaan unohtumattoman matkakokemuksen. Oppitunti 3. Määräaikojen asettaminen. Kyllä, määräaikojen ja virstanpylväiden asettaminen auttaa meitä seuraamaan edistymistämme tehokkaasti koko projektin ajan. Täysin. Kun meillä on selkeät tavoitteet, on paljon helpompi pysyä keskittyneenä ja motivoituneena. Olen samaa mieltä. Virstanpylväiden ansiosta voimme myös juhlia pieniä saavutuksia matkan varrella, mikä pitää tiimin sitoutuneena ja energisenä. Kyllä, edistyksen tunnustaminen on ratkaisevan tärkeää. Se luo onnistumisen tunteen, joka rohkaisee kaikkia jatkamaan kovaa työtä. Lisäksi se auttaa meitä tunnistamaan mahdolliset haasteet varhaisessa vaiheessa, jotta voimme käsitellä niitä ennen kuin niistä tulee suurempia ongelmia. Se on hieno pointti. Ennakoiva lähestymistapamme vaikuttaa merkittävästi menestykseemme. Määrittelemme määräajat selkeästi ja jaamme ne tiimin kanssa varmistaaksemme, että kaikki ovat samalla sivulla. Kuulostaa täydelliseltä. Viestintä on avainasemassa yhdenmukaisuuden ja vastuullisuuden ylläpitämisessä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka jäsennelty suunnitelmamme johtaa meidät saavuttamaan tavoitteemme. Oppitunti 4. Parisuhteen haasteet. Hei, miten suhteenne menee? Olen huomannut, että vaikutat vähän miettelijältä viime aikoina. Se on ollut haastavaa viime aikoina, ollakseni rehellinen. Olemme yrittäneet kommunikoida paremmin, mutta joskus kamppailemme. Ymmärrän, suhteet voivat olla vaikeita, varsinkin kun molemmilla on kiireinen elämä. Kyllä, se on totta. On vaikea löytää aikaa syvään yhteydenpitoon, kun kaikki tuntuu kiireiseltä. Mielestäni on tärkeää priorisoida nuo hetket, vaikka ne olisivat lyhyitä. Täysin. Ajan varaaminen toisilleen voi vahvistaa sidettä ja auttaa ratkaisemaan ongelmia. Viestintä on avainasemassa, eikö?
Oletko puhunut siitä, mikä on vaivannut sinua? Meillä on, mutta näyttää siltä, että kiertelemme takaisin samoihin kohtiin ratkaisematta niitä. Se voi olla turhauttavaa. Joskus ulkopuolisen neuvonnan tai neuvonnan hakeminen voi tarjota uusia näkökulmia. Oppitunti 5. Rauhanomaiset neuvottelut. Neuvottelujen vaikutukset ovat usein syvällisiä, varsinkin kun molemmat osapuolet hyväksyvät sodan. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka vuoropuhelu voi johtaa rauhanomaisiin ratkaisuihin haastavimmissakin tilanteissa. Täsmälleen. Kun maat kokoontuvat keskustelemaan eroistaan, se avaa oven ymmärrykseen. Ja on tärkeää tunnustaa, että joskus jollakin osapuolella voi olla varaumia rauhanneuvotteluista huolimatta. Täysin. Näissä monimutkaisissa asioissa navigointi vaatii taitoa ja halukkuutta kuunnella toistensa huolenaiheita. Kyllä, mielestäni empatialla on ratkaiseva rooli tehokkaissa neuvotteluissa ja luottamuksen rakentamisessa. Varmasti. Keskustellaan lisää siitä, kuinka näitä periaatteita voidaan soveltaa myös jokapäiväiseen vuorovaikutukseen. Haluaisin sen. Neuvottelutaidon ymmärtäminen voi hyödyttää meitä niin monilla elämänalueilla. Se on arvokas taito, joka auttaa sekä henkilökohtaisissa että ammatillisissa suhteissa. Oppitunti 6. Sateenvarjo-ostos. Olen varma, että löydät täydellisen sateenvarjon. Nauti ostoksista. Kiitos. Arvostan rohkaisuasi, se tekee tehtävästä jännittävämmän. Täysin. Valittavana on niin monia tyylejä ja värejä, joten sen pitäisi olla hauskaa. Kyllä, rakastan poimia jotain, joka heijastaa persoonallisuuttani samalla kun se on käytännöllinen. Täsmälleen. Hyvän sateenvarjon tulee olla sekä tyylikäs että tukeva sadepäivinä. Olen samaa mieltä. Varmistan, että etsin jotain, jossa on mukava kahva. Se on fiksu valinta. Mukavuus on avainasemassa, varsinkin jos kuljetat sitä mukanasi. Kyllä, haluan varmistaa, että nautin sen käytöstä. Kerro minulle, kuinka ostoksesi sujuu. En malta odottaa, että näen mitä valitset. Oppitunti 7. Muotikokeilu. Ehdottomasti. Vietän päivän kokeilen erilaisia tyylejä, kunnes löydän itselleni parhaiten sopivan. Kuulostaa hauskalta suunnitelmalta. Muodin kokeileminen voi todella auttaa sinua löytämään oman tyylisi. Kyllä, ja on hämmästyttävää, kuinka erilaisten asujen kokeileminen voi muuttaa mielialaasi ja itseluottamustasi. Täysin. Muoti on itseilmaisun muoto, ja on tärkeää löytää se, mikä saa sinut tuntemaan olosi hyväksi. Täsmälleen. Odotan innolla sekoittamista, kunnes löydän täydellisen yhdistelmän. Se on henki. Ja älä epäröi pyytää palautetta, joskus toinen mielipide voi muuttaa kaiken. Olen samaa mieltä. Otan ehdottomasti ehdotuksia vastaan, on aina kiva saada tukea. Kyllä, tehdään siitä päivä. Autan mielelläni sinua löytämään upeita asuja. Olen innoissani. Tulee olemaan hauska päivä yhdessä muotitutkimuksessa. Oppitunti 8. Railwood Companies. Rautatieyhtiöt ymmärsivät, että olisi ollut liian kallista palkata kanadalaisia tai amerikkalaisia miehiä rakentamaan rautateitä. Tuo on mielenkiintoinen pointti. Se todella korostaa suurten rakennusprojektien taustalla olevia taloudellisia näkökohtia. Kyllä, se osoittaa,
kuinka taloudelliset tekijät voivat vaikuttaa päätöksiin suurissa infrastruktuurin kehittämisissä. Täysin. Joskus yritykset etsivät kustannustehokkaampia vaihtoehtoja, vaikka se tarkoittaisi palkkaamista eri alueilta. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, kuinka globaalit taloudet liittyvät toisiinsa työmarkkinoilla. Ja se herättää kysymyksiä työntekijöiden oikeuksista ja oikeudenmukaisista palkoista tällaisiin hankkeisiin osallistuville työntekijöille. Kyllä, nämä ovat tärkeitä näkökohtia, jotka tulee aina ottaa huomioon työllistymistä koskevissa keskusteluissa. Olen samaa mieltä. Tutkitaanpa lisää näiden päätösten historiallista kontekstia ja niiden vaikutusta yhteisöihin. Tuo kuulostaa suunnitelmalta. Tämän dynamiikan ymmärtäminen voi tarjota arvokkaita näkemyksiä nykyisistä järjestelmistämme. Oppitunti 9. Siivoustavat. Entä siisteyden ylläpitäminen tiloissamme? Mielestäni on tärkeää tehdä tavaksi siivota päivittäin. Täysin. Puhdas ympäristö voi parantaa merkittävästi mielialaamme ja tuottavuuttamme. Kyllä, ja siivousrutiinien kehittäminen tekee siitä vähemmän ylivoimaisen tuntuvan. Täsmälleen. Kun teet vähän joka päivä, se estää sotkua muodostumasta. Olen samaa mieltä. Se on pieni vaiva, joka maksaa itsensä miellyttävämmän asuintilan luomisessa. Lisäksi se näyttää hyvää esimerkkiä muille ja kannustaa pitämään asiat myös siistinä. Kyllä, sitoudutaan pitämään yhteiset tilat siisteinä ja järjestyksessä. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Yhdessä voimme luoda viihtyisän ympäristön. Olen innoissani nähdessäni, kuinka pieni päivittäinen ponnistus voi johtaa suureen eroon. Oppitunti 10. Sosiaaliset kokoontumiset. On myös juhlia, joissa ihmiset vain seisovat ja juttelevat, mikä voi joskus tuntua hieman hankalalta. Kyllä, olen kokenut sen. Se voi olla haastavaa, kun kaikkia ei ole paljon sitovaa. Täysin. On tärkeää, että sinulla on toimintaa tai jäänmurtajia, jotta keskustelu sujuu. Olen samaa mieltä. Kun on hauskoja pelejä tai kehotteita, se helpottaa ihmisten yhteydenpitoa. Kyllä, ja se auttaa luomaan rennomman ilmapiirin, jossa jokainen tuntee olevansa mukana. Täsmälleen. Myös erilaiset asut ja tyylit näissä tapaamisissa voivat herättää keskustelua. Se on hieno pointti. Muoti voi toimia upeana jäänmurtajana ja keskustelun käynnistäjänä. Mietitään ideoita seuraavaa tapaamista varten pitääksemme asiat eloisina ja kiinnostavina. Olen kaiken sen puolesta. Sosiaalisten tapahtumien tekeminen nautinnollisiksi on avain vahvojen suhteiden rakentamiseen. Oppitunti 11. Ajo-ohjeet kirjastoon. Jatka kävelyä, kunnes tulet liikennevaloihin, ja käänny sitten vasemmalle, kirjaston pitäisi olla lähellä. Selvä. On mukavaa saada selkeät ohjeet kirjaston löytämisen helpottamiseksi. Kyllä, maamerkkien tunteminen auttaa paljon, varsinkin uudella alueella. Täysin. Arvostan opastustasi, se tekee navigoinnista vähemmän stressaavaa. Autan mielelläni. Kirjastot ovat upeita paikkoja tutkia ja löytää uusia resursseja. Kyllä, rakastan kirjaston ilmapiiriä, se on niin rauhallista ja inspiroivaa. Täsmälleen. Varmistamme, että vietämme siellä jonkin aikaa, kun saavumme. Ehdottomasti. Odotan innolla uusien kirjojen ja materiaalien löytämistä. Se on loistava tapa viettää iltapäivää.
Oppitunti 12. Ujouden voittaminen. Erityisesti sinuun liittyen minusta tuntuu, että ujouteni estää minua sosiaalisissa tilanteissa. Ymmärrän sen tunteen. Monet ihmiset kamppailevat ujouden kanssa, etenkin vieraissa ympäristöissä. Kyllä, voi olla haastavaa ilmaista itseäni, kun tunnen oloni ujoksi tai ahdistuneeksi. Täysin. Mutta sen tunnustaminen on ensimmäinen askel sen voittamiseksi. Olen samaa mieltä. Haluan olla avoimempi ja luottavaisempi vuorovaikutuksessani. Se on hieno tavoite. Sosiaalisten taitojen harjoitteleminen kannustavissa ympäristöissä voi todella auttaa. Kyllä, ja luulen, että pienryhmistä aloittaminen saattaa helpottaa minua. Ehdottomasti. Mukavuusalueen asteittainen työntäminen voi johtaa merkittävään kasvuun. Arvostan tukeasi, se saa minut tuntemaan enemmän rohkaisua ottamaan nämä askeleet. Oppitunti 13. Lentokortin asetukset. Teen sen mieluummin lentokentällä, pidän tarkastuskortistani paperiversiosta käsissäni. Se on ymmärrettävää. Fyysinen kopio voi tarjota mielenrauhaa matkan aikana. Kyllä, varsinkin kun tekniikka voi joskus pettää meidät odottamatta. Täsmälleen. Varasuunnitelma on aina hyvä olla varmuuden vuoksi. Lisäksi minun on helpompi hallita, kun näen kaikki lentoni tiedot tulostettuna. Olen samaa mieltä. Se tekee sisäänkirjautumisesta ja turvatarkastuksen läpikäymisestä yksinkertaisempaa. Ja haluan tarkistaa tiedot uudelleen, jos muutoksia tulee. Kyllä, se on fiksu lähestymistapa. Ennakoiva toiminta auttaa varmistamaan sujuvamman matkakokemuksen. Suunnittelemme lentoasemavierailumme sen mukaisesti, jotta meillä on tarpeeksi aikaa kaikkeen. Oppitunti 14. Venyttely ja joustavuus. On tärkeää venytellä mukavasti, esimerkiksi terveen ihmisen tulee pystyä koskettamaan varpaitaan ilman suurempia vaikeuksia. Täysin. Joustavuus on keskeinen osa yleiskuntoa, ja venyttely voi todella auttaa siinä. Kyllä, huomaan, että säännöllinen venyttely ei vain paranna joustavuuttani, vaan myös ehkäisee vammoja harjoittelun aikana. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka vain muutaman minuutin venyttely voi muuttaa suorituskykyämme niin paljon. Ja lihaksia tuntuu hyvältä löysätä pitkän istumisen tai aktiivisen päivän jälkeen. Olen täysin samaa mieltä. Venyttely on kuin antaisit kehollesi pienen lahjan, jolloin se rentoutuu ja palautuu. Lisäksi se voi olla myös loistava tapa tyhjentää mielesi ja keskittyä hengitykseen. Kyllä. Mindfulnessin sisällyttäminen venyttelyyn voi parantaa kokemusta entisestään. Tehdään tavaksi sisällyttää venyttely päivittäisiin rutiineihimme, se on niin yksinkertainen mutta tehokas käytäntö. Oppitunti 15. Freelancerina joustavuus. Freelancing tarjoaa paljon vapautta ja joustavia työjärjestelyjä, mikä on yksi sen suurimmista vetoomuksista. Se on totta. Kyky asettaa oma aikataulusi voi olla uskomattoman voimaannuttava. Täsmälleen. Luuletko kuitenkin, että joustavuudessa on omat haasteensa? Täysin. Vaikka on hienoa hallita aikaasi, se voi myös johtaa vaikeuksiin työ- ja perhe-elämän tasapainon hallinnassa. Kyllä, ilman jäsenneltyä ympäristöä voi olla houkuttelevaa työskennellä liikaa tai liian vähän. Olen samaa mieltä. Tämän makean paikan löytäminen on avainasemassa tuottavuuden ylläpitämisessä ilman loppuun palamista.
Lisäksi motivaation ylläpitäminen voi joskus olla haaste, kun työskentelet kotoa käsin. Kyllä, oman työtilan luominen voi todella auttaa erottamaan työn henkilökohtaisesta elämästä. Varmista, että jaamme vinkkejä toisillemme, kun navigoimme freelancerina. Oppitunti 16. Ihmisiltä oppiminen. Tiedätkö, olen oppinut monia asioita tapaamalla ihmisiä. Jokainen kohtaaminen tuo ainutlaatuisen näkökulman ja tarinan. Se on niin totta. Jokaisella tapaamallamme ihmisellä on meille jotain opetettavaa, olipa se sitten kokemusten tai oivallusten kautta. Täysin. Olen käynyt monia kiehtovia keskusteluja, jotka ovat avanneet silmäni erilaisille kulttuureille ja ideoille. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka monimuotoinen maailma on, ja eri taustoista tulevien ihmisten tapaaminen rikastuttaa ymmärrystämme. Pidän siitä, että jokainen vuorovaikutus voi haastaa olettamuksemme ja rohkaista meitä ajattelemaan eri tavalla. Täsmälleen. Se on kaunis muistutus siitä, että olemme kaikki yhteydessä toisiinsa, eroistamme riippumatta. Ja usein juuri noista odottamattomista keskusteluista löydämme arvokkaimmat opetukset. Kyllä. Uskon, että avoimuus uusien ihmisten tapaamiseen voi johtaa mahtaviin tilaisuuksiin ja ystävyyssuhteisiin. Asetetaan tavoitteeksi etsiä enemmän vuorovaikutusta ja oppia ympärillämme olevilta. Oppitunti 17. Brändin aitouden merkitys. Brändin aitous on ratkaisevan tärkeää pitkäaikaisten asiakassuhteiden rakentamisessa. Ehdottomasti kuluttajat huomaavat helposti epärehellisyyden ja ovat nopeat irti. Aidot brändit resonoivat syvemmin yleisönsä kanssa ja edistävät uskollisuutta. Kyllä, uskollinen arvoillesi ja tehtävällesi luo luottamusta ja yhteyttä. Lisäksi todellisten tarinoiden jakaminen brändin matkasta lisää aitoutta. Se on totta, läpinäkyvyys haasteista ja onnistumisista tekee brändistä suhteettoman. Rehellinen kanssakäyminen asiakkaiden kanssa, erityisesti kriisien aikana, vahvistaa aitoutta. Se osoittaa, että brändi arvostaa avointa ja rehellistä viestintää. Viime kädessä aitous voi erottaa brändin kilpailuilla markkinoilla. Oppitunti 18. Viikonloppusuunnitelmat. Äskettäin ajattelin lähteä pienelle seikkailulle. Haluaisitko tulla kanssani? Se kuulostaa hienolta. Olen aina valmis seikkailuun. Mitä sinulla on mielessä? Entä tämä sunnuntai? Voisimme tutkia uutta retkeilyreittiä ja nauttia raikkaasta ilmasta. Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan ulkoilua ja luonnossa olemista. Kyllä, ja voimme pakata piknikille nautittavaksi, kun saavumme luonnonkauniille paikalle. Rakastan sitä ideaa. Se lisää päivään mukavaa silausta ja tekee siitä entistä nautinnollisempaa. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden päästä eroon ja kokea upeita muistoja yhdessä. Täysin. En malta odottaa nähdäkseni, mitä kauniita nähtävyyksiä löydämme matkan varrelta. Suunnitellaan yksityiskohdat ja varmistetaan, että olemme molemmat valmiita upeaan ulkoilupäivään. Oppitunti 19. Historialliset maamerkit. Onko sinulla ehdotuksia historiallisista maamerkeistä, joita kannattaa vierailla matkoilla? Entä Eiffeltorni Ranskassa? Se on ikoninen historian ja kulttuurin symboli. Se on upea valinta. Sen arkkitehtuuri on henkeä salpaava ja sillä on niin rikas historia. Täysin. Lisäksi näkymät ylhäältä ovat yksinkertaisesti uskomattomat.
Olen aina halunnut kokea sen hetken nähdä Pariisin ylhäältä. Se on pakko nähdä kaikille kaupungissa vieraileville, siitä ei ole epäilystäkään. Rakastan sitä, kuinka tällaiset maamerkit yhdistävät meidät menneisyyteen ja ovat osa nykypäivää. Kyllä, ja on kiehtovaa oppia tarinoita niiden takana. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan lisää historiallisia kohteita yhteisillä matkoillamme. Oppitunti 20. Edulliset huonekalut. Oletko koskaan huomannut, kuinka jotkut huonekaluliikkeet tarjoavat näin ainutlaatuisia kappaleita yllättävän edulliseen hintaan? Täysin. On kiehtovaa, kuinka voit löytää ainutlaatuisia esineitä, jotka lisäävät kotiisi luonnetta pankkia rikkomatta. Eikö? Ajattelen usein, kuinka nämä erikoiset löydöt voivat muuttaa tavallisen huoneen todella henkilökohtaiseksi ja kutsuvaksi. Täsmälleen. Lisäksi huonekalujen ostaminen voi olla seikkailu, varsinkin kun törmäät piilotettuihin helmiin, joita kenelläkään muulla ei ole. Olen samaa mieltä. Se on melkein kuin aarteenetsintä, jossa jokainen kappale kertoo oman tarinansa ja tuo ainutlaatuisen tunnelman tilaan. Ja mikä parasta, sinun ei tarvitse uhrata laatua kohtuuhintaisuuden vuoksi. Monet kaupat tarjoavat erinomaista ammattitaitoa kohtuulliseen hintaan. Se on totta. On virkistävää nähdä enemmän vaihtoehtoja, jotka sopivat erilaisiin makuun ja budjetteihin. Kyllä, jokaisen on helpompi luoda kaunis asuintila, joka heijastaa heidän tyyliään. Lisäksi eri tyylien yhdistäminen voi johtaa todella luoviin ja upeisiin sisätiloihin. Oppitunti 20. Aitoudella on väliä. Tiedätkö, joskus on niin tärkeää keskittyä olemaan aito ja nauttia joka hetkestä, eikö niin? Ehdottomasti. Siinä on jotain niin vapauttavaa syleilyssä, kuka todella olet välittämättä muiden mielipiteistä. Eikö? Kun annamme itsemme olla aitoja, se avaa mahdollisuuksien ja yhteyksien maailman muiden kanssa. Täsmälleen. On virkistävää käydä keskusteluja, jotka sujuvat luonnollisesti, kun olet uskollinen itsellesi. Ja se johtaa usein syvempiin ihmissuhteisiin, joissa ihmiset arvostavat sinua sellaisena kuin olet. Kyllä, on uskomatonta, kuinka aitous voi luoda turvallisen tilan kaikille ilmaista itseään vapaasti. Lisäksi kun olemme aitoja, innostamme muita tekemään samoin, mikä voi johtaa positiivisempaan ympäristöön. Täysin. Se on win-win tilanne, jossa kaikki hyötyvät rehellisyydestä ja avoimuudesta. Niin totta. Kannustetaan edelleen toisiamme omaksumaan aito itsemme. Oppitunti 22. Hiljaisen paikan löytäminen. Oletko koskaan ajatellut, kuinka joskus paras paikka rentoutua on oma huone tai hiljainen osa talosta? Täysin. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertaisesta tilasta voi tulla henkilökohtainen pyhäkkösi, kun tarvitset aikaa rentoutumiseen. Eikö? Huomaan, että määrätty hiljainen paikka todella auttaa minua latautumaan ja pohtimaan päivääni. Täsmälleen. Olipa kyseessä kodikas nurkka ikkunan vieressä tai mukava tuoli nurkassa, nämä paikat voivat tehdä ihmeitä. Se on kuin oman pienen maailman luominen, jossa voit paeta arjen kaaosta. Ja kun löydät tuon rauhallisen paikan, voit todella keskittyä siihen, mikä tekee sinut onnelliseksi tai inspiroi. Kyllä, ja usein juuri näinä yksinäisyyden hetkinä löydät uusia ideoita tai ratkaisuja ongelmiin. Täysin. On tärkeää varata sitä aikaa itsellemme elämän kiireen keskellä.
Niin totta. Tehdään siitä, että vaalimme noita hiljaisia hetkiä ja löydämme iloa henkilökohtaisesta pakosta. Oppitunti 23. Roolien määrittäminen. Tiedätkö, että on ratkaisevan tärkeää määrittää selkeät roolit ja vastuut missä tahansa projektissa tai suhteessa, eikö niin? Ehdottomasti. Kun jokainen tietää oman osansa, se luo sujuvamman työnkulun ja auttaa välttämään väärinkäsityksiä. Eikö? Kyse on vastuullisuuden tunteesta, joka hyödyttää koko ryhmää. Täsmälleen. Selkeät roolit eivät vain lisää tehokkuutta, vaan antavat myös jokaisen henkilön loistaa vahvuuksissaan. Ja se edistää tiimityön tunnetta, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu ja tunnustettu panoksestaan. Kyllä, kun roolit määritellään, se mahdollistaa paremman viestinnän ja yhteistyön tiimin jäsenten välillä. Täysin. Lisäksi se minimoi hämmennystä ja auttaa pitämään kaikki samalla sivulla, mikä on välttämätöntä menestyksen kannalta. Täsmälleen. On voimaannuttavaa tietää, mistä olet vastuussa ja miten voit vaikuttaa kokonaisuuteen. Niin totta. Muistakaamme aina kommunikoida avoimesti rooleistamme varmistaaksemme, että olemme kaikki yhdenmukaisia. Oppitunti 24. Digital Outreach. Oletko miettinyt, kuinka meidän pitäisi hyödyntää digitaalisia alustoja tehokkaaseen tavoittamiseen nykymaailmassa? Täysin. Digitaalinen maisema tarjoaa niin monia mahdollisuuksia tavoittaa laajempi yleisö kuin koskaan ennen. Eikö? On kiehtovaa, kuinka sosiaalinen media ja verkkotyökalut voivat auttaa meitä jakamaan viestejämme tehokkaammin. Täsmälleen. Ihmisten kanssa tekeminen näiden alustojen kautta voi luoda merkityksellisiä yhteyksiä ja laajentaa ulottuvuuttamme. Sen kauneus on, että voimme räätälöidä sisältömme resonoimaan eri yleisöjen kanssa ja tehdä siitä vaikuttavampaa. Kyllä, kyse on yleisömme ymmärtämisestä ja sen tarjoamisesta, mitä he todella haluavat nähdä ja kuulla. Täysin. Lisäksi digitaalinen tiedotus mahdollistaa reaaliaikaisen palautteen, joka voi auttaa meitä parantamaan strategioitamme. Täsmälleen. Se on dynaaminen tapa kommunikoida, jossa voimme mukautua ja kehittyä yleisön vastausten perusteella. Niin totta. Omaksutaan digitaalisten alustojen voima tehostaaksemme tavoittamistamme ja luodaksemme kestäviä vaikutelmia. Oppitunti 25. Etätyöasetukset. Tiedätkö, etätyö voi hämärtää henkilökohtaisen ja työelämän välisiä rajoja, mikä tekee rajojen asettamisen välttämättömäksi. Täysin. On helppo löytää itsesi töissä myöhään iltaan, jos et aseta selkeitä rajoja. Eikö? Ajattelen usein, kuinka määrätty työtila voi auttaa säilyttämään eron. Täsmälleen. Kun luot tietyn alueen työskentelyä varten, se valmistaa sinut henkisesti tuottavuuteen ilman kodin häiriötekijöitä. Tuntien määrittäminen voi auttaa sinua siirtymään henkilökohtaiseen aikaan sujuvammin. Kyllä, kyse on tasapainon löytämisestä työn tekemisen ja henkilökohtaisesta elämästä nauttimisen välillä. Niin totta. Ja kun etätyö yleistyy, on tärkeää priorisoida hyvinvointimme. Täysin. Sitoudutaan luomaan terveet rajat, joiden avulla voimme menestyä sekä töissä että kotona. Kyllä. Tässä on löytää täydellinen tasapaino etätyöelämässämme. Oppitunti 26. Takaisin antaminen. Tiedätkö, on todella mukavaa antaa takaisin ja auttaa apua tarvitsevia.
Minusta tuntuu samalla tavalla, että se hyödyttää kaikkia osapuolia. Täysin. Meitä suurempaa asiaa edistämisessä on jotain uskomattoman tyydyttävää. Eikö? Se ei hyödytä vain niitä, joita autamme, vaan myös rikastuttaa omaa elämäämme odottamattomilla tavoilla. Täsmälleen. Vapaaehtoistyö tai hyväntekeväisyysjärjestön tukeminen voi luoda yhteisöllisyyden ja yhteyden tunteen. Ja usein se innostaa muita liittymään mukaan luoden ystävällisyyden ja tuen aaltoilevaa vaikutusta. Niin totta. On hämmästyttävää, kuinka pienet anteliaisuuden teot voivat johtaa merkittäviin muutoksiin ihmisten elämässä. Kyllä, ja se muistuttaa meitä empatian ja myötätunnon tärkeydestä päivittäisessä vuorovaikutuksessamme. Täysin. Etsitään yhdessä mahdollisuuksia antaa takaisin ja tehdä positiivinen vaikutus. Tässä on tulevaisuus, joka on täynnä ystävällisyyttä ja anteliaisuutta. Oppitunti 27. Ammatilliset näkökulmat. Olen iloinen kuullessani, että sen on täytynyt helpottaa työtaakkaasi huomattavasti, kun aloitit delegoimaan tehtäviä tehokkaammin. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka paljon hallittavammalta kaikki tuntuu, kun jaat vastuut tiimin kanssa. Voin vain kuvitella, kuinka se auttaa säilyttämään tasapainon työn ja henkilökohtaisen elämän välillä. Kyllä, sen avulla voin todella keskittyä työni kriittisempiin puoliin ilman, että tunnen itseni ylikuormitukseksi. Ja sen täytyy myös parantaa joukkueen yleistä tuottavuutta, eikö niin? Ehdottomasti. Kun kaikki vetäytyvät yhteen, emme vain noudata määräaikojamme, vaan ylitämme usein odotukset. Se on upeaa. Oletko huomannut erityisiä muutoksia joukkueen dynamiikassa tämän lähestymistavan käyttöönoton jälkeen? Kyllä, yhteistyö ja viestintä ovat lisääntyneet huomattavasti, mikä on korvaamatonta työpaikalla. Se kuulostaa täydelliseltä ympäristöltä luovuudelle ja innovaatioille. Oppitunti 28. Tiedon edistäminen. Mitä etuja alasi jatko-opinnoissa olet löytänyt vuosien varrella? Yksi merkittävä etu on mahdollisuus syventää ymmärrystäni monimutkaisista käsitteistä, jotka ovat tärkeitä urani kasvulle. Se on täysin järkevää, sillä vahvemman teoreettisen perustan hankkiminen voi parantaa käytännön taitojasi valtavasti. Täsmälleen. Lisäksi täydennyskoulutus avaa usein ovia verkostoitumiseen samanlaisten kiinnostuksen kohteiden kanssa. Verkostoituminen on korvaamatonta, se voi johtaa yhteistyöhön ja jopa mentorointiin, jotka voivat muokata urapolkuasi. Kyllä, ja älkäämme unohtako, että jatkotutkimukset tarjoavat usein pääsyn alan viimeisimpään tutkimukseen ja kehitykseen. Pysymisen ajan tasalla nykyisten trendien on oltava uskomattoman hyödyllistä, etenkin nopeasti kehittyvällä alalla. Se todella on. Lisäksi syventävien opintojen suorittaminen voi lisätä työmahdollisuuksia ja mahdollisesti korkeampia palkkoja. Kuulostaa win-win-tilanteelta. Oletko harkinnut erityisiä ohjelmia jatkokoulutuksellesi? Oppitunti 29. Taloudelliset haasteet. Vaikuttaa siltä, että monissa tapahtumissa on vaikeuksia saada voittoa, varsinkin kun ottaa huomioon pelien aikana syntyneet taloudelliset velat. Kyllä, tunnetuimmin kesäpeleissä oli varsin hälyttävää, kuinka kulut nousivat yli odotusten. On hämmästyttävää ajatella, kuinka jotkut järjestäjät aliarvioivat näin suurien tapahtumien järjestämisestä aiheutuvat kustannukset. Täsmälleen. Infrastruktuurin,
Turvallisuuden ja urheilijoiden majoitusmahdollisuuksien ansiosta taloudellinen taakka voi tulla ylivoimaiseksi hyvin nopeasti. Ja kun lipunmyynti ei täytä odotuksia, se vain pahentaa tilannetta ja jättää järjestäjät vaikeaan paikkaan. Totta, ja se herättää kysymyksiä tulevien pelien isännöinnin kestävyydestä, jos taloudelliset tappiot jatkuvat trendinä. Oletko huomannut muutoksia siinä, miten kaupungit suunnittelevat näitä tapahtumia tällaisten riskien vähentämiseksi eteenpäin? Kyllä, monet keskittyvät nyt pitkäaikaisiin perintöihin varmistaakseen, että ne hyötyvät taloudellisesti myös pelien päätyttyä. Se kuulostaa älykkäältä lähestymistavalta, koska sen avulla he voivat hyödyntää tapahtumaa tulevaisuuden matkailuun ja yhteisön kehittämiseen. Oppitunti 30. Kulttuuriyhteydet. Hän todella nauttii lounaasta ystävieni ja minun kanssa, koska saamme hänet keskustelemaan hänen kotimaastaan. Se kuulostaa kiehtovalta. On aina rikastuttavaa kuulla omakohtaisia tarinoita eri kulttuureista ja perinteistä. Täsmälleen. Hän vastaa kysymyksiimme niin innostuneesti, ja se todella herättää hänen kokemuksensa meille henkiin. Lyön vetoa, että se saa aikaan vilkasta keskustelua, varsinkin kun vertaat kokemuksiasi hänen kanssaan. Oi, ehdottomasti. Sen avulla voimme oppia lisää hänen taustastaan ja samalla jakaa omia näkökulmiamme. Ja ruuan täytyy olla myös loistava keskustelun aloitus, varsinkin jos kokeilet hänen kulttuurinsa ruokia. Kyllä, se lisää ateriaan ylimääräisen nautinnon kerroksen, mikä tekee siitä sekä herkullisen että opettavaisen. Rakastan sitä, kuinka ruoka voi ylittää kulttuurisia kuiluja ja edistää ymmärrystä ystävien kesken. Täsmälleen. Se on upea tapa juhlia monimuotoisuutta ja samalla rakentaa vahvoja ystävyyssuhteita.